päivää. Sehän on tänään kuoleman peli Suomella jääkiekossa ja katsotaan miten käypi. Tuleeko turpaa vai jatketaanko kisoihin. Siitä löytyy nyt perhovapaat, niin omaa seinävapa asiakkaalle näette. Asiakas voi käydä takaa pihalla koettamassa testata omassa kalaosaston vaan laajennut tuotteita tänne asti tullut. Että siinä on haavia, löytyy kumihavaushaavia, isoa, pientä, perhokalastuksen kalastuspakkia, settiä, mikadosettiä, sitä löytyy hauvelle, kuhalle, apulta löytyy Venturin jikisettiä, hyrräkelalla, Silvermax kombo, hyrräkelalla, 50-60 jikisetti, avokelalla, apumaksetti, umpikelalla, vaikka mökkikalastuksessa lapsille löytyy omia settejä, siitä löytyy sähköperämoottorit, Rapalan vaappuosasto, siitä lähtee niin kuin alennuksella tuossa minnospuunia lähtee tuolta alennuksella. Sieltä löytyy sitten motorkuinen keulamoottori ja semmoista löytyy, sieltä löytyy special tuotteet, muun muassa se eilen minkä näytin, niin se tuo mehiläispaha ja pikiöljy, eli tulee hyttyskarkot. Tuotko vetää sen rannun piehän, niin pysyy hyttyset loitolla. Koiran ruokkokin on siinä. Lippiksiähän minä eilen tosiaan näytin, löytyy monenlaista patakoneilta tullut uutta mallia, vaikka minkälaista löytyy armikuviolla. Tuommoisilla kuvilla on mutta tiellä on sitten lippistä vaikka minkälaista, siinäkin mukava lippis Eat Sleep Fish. Ja kalaosasto laajennu, sitä laajennetaan koko ajan ja tulloa tuotteita, tiellä on tosiaan spintupai paita osasto, sitten tullut se snapbacki tulloa kanssa spintupailla ja tämmöistäkin lyyvää aina tilaksi johonkin mukaan Elmeri kalastuskuvasto. Tässä löytyy kaikki Mikado ja Elmerin tuotteet, että sitäkin voi katsoa aina, jos tämmöinen tullut tilaksen mukana, niin meiltä voi kysyä, niin melkeinpä mitä tahansa vaan hankittua, mitä ei tällä hetkellä saatu löytymään. Semmoista ei ole, mitä ei saatais hankittua. Ja digiosasta tänne tullua kanssa lisää tavarata vielä koko ajan niinku laajennetta ja näin löytyy tuotteita kaikille. Siitä löytyy suppilaot. Kalastuksen tarkoitettu, sillä pystyy tuolla heilumaan kuule vesiä pitkin ja kalastamaan. Sieltä tullut vaikka minkälaista haavitelinettä, ei sun muuta mukaan. Ihan kätevän näköinen vehi. Mutta ei tässä tämän kummosempia. Vielä vähän se töitä jäljellä tässä ja sitten lähtee kotiin kahtumaan tosiaan niin Suomi-Yhdysvallat pudotuspeliä ja näin, eli se tänne on aika kiireinen päivä, että tuli tillaksia eilen tosi paljon ja oli se lahjakortin arvonta ja näin nikkesti, niin on saanut koko päivän pakkalla ja tänään tuli tarroja lisätä pari sattoa mittatarroa tuli ja sitten tuli noita tavallisia tarroja, niin niitä laitellaan menemme, että yleensä jos ei tillaksen tule, niin niitä laitetaan sitten jälkitoimituksena niitä tarroja tulee. Messulla meni melkein loppuun kaikki ja meni vähän aikaa, tässä laittiin tuossa uusi satsituasia, näin mikkästi. Mutta ei mitään, lopetellaan näihin kuvia tunnelmiin ja palataan asiaan.